Moi. Edellisellä videolla mä vihjasin vähän, että pitää tuolle kaukosäätimelle tehdä paikka. Mikäkään se oli malliltaan. Mut siis nyt kun joutuu ruveta kikkailemaan ton Bluetoothin kanssa, niin mä tarvin erillisen volyymirullan prossulle, niin pitää laittaa tuo kaukosäädin, niin ruvetaan suunnittelemaan vähän paikkaa sille. Sisustahan täällä oikeastaan, että tuolla on tommonen lokero, sitten on kahvikupi, tai no mukitelineet. Sitten tossa on pieni lokero. Tuolla on tommonen lokero. Ja muuten täällä ei oikeastaan ole niinku mitään semmoista helppoa paikkaa. Tänne se olisi ehkä helppo laittaa, mutta sitten se pitäisi, kun täällä on OPD-portti tuolla takana, niin se on vähän hankala ja sinne ei kyllä näe. Ne joutuu kurkottamaan ajoaikana. Niin ei ole oikein häävipaikka sielläkään. Tonne mukitelineisiin se menisi aika. Se pysyisi siinä paikallaan, siltä ei tarvitse tehdä mitään telinettä. Aika jämäkästi puree tonne väliin. Mutta ei se oikein, kun mä tykkään, jos mä haen kahvin tuolla matkalla, niin tuo mukiteline on niin paljon mukavempi. Tää menee tänne taakse. Niin täällä pystyisi volyymeja käyttämään, mutta on se käyttö muuten sitä aika hankalaa. Varsinkin jos tätä joutuu ajamaan joku lyhytjalkaisempi kuski, niin sit se jää niinku tänne tosi taakse. Niin ei se oikein sielläkään ole mikään häävi. Tuolla se on aina vaihekepin, käsijarrun takana. Ja sitten kun melkein aina täällä on jokinlainen laturinpiuha, niin se on sekin siellä eessä. Kun se pitäisi laittaa tonne ihan pohjalle. Niin ei se tuolla oikein kiva oo. Se on just tuossa näytön tai käsijarrun takana. Niin sekin on vähän hylätty paikka. En tiedä millainen hommataan purkaa irti täältä tämä. Ja sitten pitäisi noin penkin lämmittimen napit keksiä johonkin. Mulla otti silmään sitten tämä kohta. Et jos siihen 3D-tulosta telinee, tää on symmetrinen, niin se pitää laittaa symmetrisesti keskelle osoittamaan taaksepäin. Niin ton lampun voisi sitten siirtää vaan tonne alaspäin. Meillä on väyläsammunen, niin mä saan tuon liittimen ja ton lampun irti, niin mä saan tuon kokonaan pois eestä. Eli joillekin noille kohi. Eli käytännössä sama matka on niin kuskista tohon volyymeen ja tohon volyymeen. Niin se voisi olla tossa semmonen aika passeli. Piuha lähtee tuolta sivusta, niin toi lukitusnippakaan ei häiriintys. Omasta mielestä se voisi olla tossa ihan asiallisen näköinen. Sitä olisi helppo käyttää, helppo lukea. Tästä kumminkin näkee jännitteen, niin helpottaa senkin seuraamista. Ja tän voisi sitten laittaa tänne alaviistoon. Vähän hankalasti sen näkee, mutta kun tää pitää kumminkin olla todennäköisesti. Pistäisi tän tänne alaviistoon, tänne alle. Nyt mä tarvisin kolmannen käden, että mä saisin mallattua näitä paikalleen. Mutta siihen me lähdetään sitä tekemään, niin lähdetään tuonne tietokoneelle vähän piirtelemään ja sitten tulostamaan. Ja katsotaan millainen kikkara siihen saadaan tehtyä. Nyt on keretty jo vähän piirtelemään. Eli mä käytän Fusionia. Niin tossa olisi niinku tommonen karkea malli tosta etulevystä. Eli se on vähän niinku mallinnettu tää tohon pelkkä etulevy. Niin mä teen piruuttaisen testin ensin, että mä tulostan ton etulevyn, että mä saan siitä oikein mallisen ja sitten mä vasta jatkan. Ja tulostusasetukset mulla on käytössä täältä. Toi asetus on tuolla päällä. Niin silloin se tulostaa pelkästään ulkoreunan. Se tekee siitä onton. Se ei piirrä kattoa tai tulosta kattoa siihen, niin saadaan huomattavasti nopeampi tulostusaika. Koska mulla on tuo iäikuinen Enderi edelleen, niin se on vähän hitaan puoleinen, niin saadaan vähän nopeammin tää tulostettua, kun se tekee pelkän ulkoreuna. Antaa sen siinä jauhoa, katsotaan vaikka X-Filesia välillä, niin pääsee katsomaan miten Mulderille ja Skalille käy. Ai että. Ihan omin pikkukätöisin tehtyä raparperipiirakkaa välillä, niin saa ootella kun tulosteet valmistuu. Nyt on 2 versioa tulosteltu. Eli ensimmäinen versio, niin tästä tuli
vähän liian pyöreä tuolta alhaalta. Ja sitten tuo yläreuna jää vajaaksi. Sitten on versio 2. Nyt tuo alareuna rupeisi olemaan niin kuin mallillaan. Eli se muotokieli kulkee tämän mukaan. Niin, tää sopii tänne näin. Niin, pikkusen pitää tuosta keskeltä millin verran nostaa vielä ylöspäin. Muuten se rupeaa olemaan aika hyvä tää malli. Niin nyt mä pääsen suunnittelemaan tonne takapuolelle noita lukkoja ja sitten sitä kaukosäätimen paikkaa ja sitten tämän valon paikkaa. Että tää tulee aika ulos tänne, että se periaatteessa peittää tuolta rullasta ylimmät. Mutta siitä se pikkuhiljaa muotoutuu. Lähdetään jatkaa fuusionissa, kun on saatu raparperipiirakkaakin syötyä, niin on taas virtaa. Ja tässä olisi versio 3 testaaminen. Eli ensimmäinen oli liian kupera täältä alareunasta. Toisessa oli malli hyvä. Kummin päin tää tulee. Näin päin. Tää oli hyvä mallinen. Ja nyt 3 tuli sitten noin. Mä lopetin puolessa välistä kesken tämän tulostamisen ajan ja muovin säästön takia. Niin tänne tuli nyt nämä kynnet, mitkä on tässäkin. Niin kynnet menee tuonne alas nätisti. Ja lukko menee ihan tuolta yläreunasta. Se pitäisi osua muutaman millin alemmaksi. Siinä on ainut vika. Eli lähdetään katsomaan sitten viimeistä mallia, että minkä näköinen se voisi tulla koneella olla. Pikkusen säätää tota nappia alaspäin, niin se on ready. Siinä rupeaa olemaan lopullinen malli toivottavasti. Eli tämän mä pistän tänä iltana tulostumaan. Tohon tulee kaukosäädi. Tohon tulee se airbagin merkkivalohomma. Sitten täällä on lukitukset tuolla alareunassa ja sitten on vielä tuossa ylhäällä toi hahlo, mikä menee sinne, mikä oli väärässä kohdassa. Mä laskin pikkusen. Sitten sieltä saadaan ruuveilla niin toi kaukosäädin kiinni ja tosta mahtuu tulemaan johot. Eli kun tää on näin päin, niin sitten se pyörähtää näin päin, niin mulla on reijät väärissä paikoissa. Onneksi huomasin tässä vaiheessa, kun rupesin katsomaan tarkemmin. Pitää siirtää vielä noin reijät ja sitten niin pääsee tulostamaan. Siinä on uunituore tulosta. Päivä 17 tuntia 10 minuuttia. Oli vähän tekemistä tämän kanssa, kun meinas tulla vähän epäonnistuneita tulosteita ja ongelmia tossa noin, niin sit sinne mä piirsin tommosen ritiilikön tonne, niin nyt se rupesi toimimaan, pysymään kiinni ja siitä se alkaa sitten arvuuttaminen, että miten paljon tätä pitää siistiä, että saa vetää maalin niskaan. Onnistuin tämän alareunan katkaisemaan. Yllätys, yllätys. On niin hentonen. Mutta pikkusen se kanittaa tuolta alareunasta. Mutta siis siihen se rupeaa asettumaan. Että vähän arvaamiseksi menee noiden alaruuvien käyttäminen, mutta ei se nyt sen väliin. Harvoinpa noita tulee tässä säädettyä kumminkaan. Se on plussalla tai missä se nyt onkaan. Tärkeämpi on nyt saada tää kaukosäädin tänne autoon. Ja taas mun maalauskammiossa sataa vettä. Just kun sain valmiiksi, että pääsis vetää ekan kerran pohjaväriä, niin sitten se sataa vettä. Juomaanpa kahvia ja odotellaan sateen päättymistä.
Nyt rupeisi olemaan. Siinä on ensin 2 kerrosta pohjamaalia. Sitten siinä on välihionta. Sitten on taas 2 kerrosta pohjamaalia. Ja tää on nyt 5. kerros. Niin siitä se pikkuhiljaa rupeaa tulemaan. Huomenna vielä hio ja katsoo, että vetääkö 1 kerroksen pohjamaalia. Ja sitten ruvetaan ehkä miettimään jo pintoja tähän. Sinnehän se istuu aika nätisti. Nyt rupeisi olemaan pohjatyöt valmiina. Eli siinä on 2 kerrosta hionta, 2 kerrosta hionta, 2 kerrosta hionta, kerros hionta ja tää on nyt 8. kerros. Eli siinä on 8 kerrosta nyt spray-pohjamaalia. Niillä on niin huono täyttö, niin siihen joutuu näitä kerroksia pistämään ihan älyttömästi. Mutta nyt se rupeisi näyttää ihan silleen, että sitä päästään viimeistelemään. Ja mä siis hion sen aina 400 vesissä. Kun se on tuo spraymaali, että se tukkii sitä paperia niin älyttömästi, niin kannattaa jos on vaan mahdollista, niin hio vesissä, niin se pitää sen paperin puhtaana. Ei mene niin älyttömästi. Nyt meillä rupeaa tulemaan kiiltoa tänne. Elikkä mä nyt en muistanut kuvata noita mustaksi maalaamista, mutta siinä nyt ei ole mitään erikoista. Siinä oli 3 kerrosta mustaa. Tuli tonne väliin. Ja mastoni on jo ihan ok lakka. Siinä nyt on 2 kerrosta lakkaa. Sitten mä annan sen kuivua huomiseen. Mä huomenna hiosen sitten 1500 vesipaperilla. Ja sit laitetaan vähän lisää lakkaa. No niin, sellainen siitä tuli. Ja toi ei vilku toi näyttö, vaan se vilkkuu tässä puhelimessa. Mut siinä se olisi niinku valmiina. Siitä on helppo käyttää volumea ja muutenkin kaukosäädintä. Seuraava video.